vieressä ja syöttö myöskin tulee oikea-aikaisesti. Innanen vielä siis kolmella kärkipelaajalla. Siellä on CC Sundqvist sekä Malmström kun Gela. Pelaa Innaselle ja Innanen viereen. Osei ampuu ja ei ole kymmenessä metrissä tilaa. Tulee niin kuin tässäkin Gela. Innanen on yllättävän vapaana jo tässä ja vierestä löytyy vielä Osei. Mutta hänen laukauksensa kuitenkin ohi joukkueen rinkiin. Voimäki, Gela, Traore ja Innanen. Nyt menee laitaan Gela. Matronella pitää kiirettää Gela vastassa. Innanen tulisi takaa, Gela lähtee keskittävään, mutta keskitys ei onnistu. Groven purku suoraan keskustaan, Traore tulee vastaan. Nam antaa ohjeen, on odottelemassa, Gela olisi takana vapaana, mutta näin kuitenkin Jaron puolustus hoitaa tilanteen, mutta vain puolittain. Pallon menetys tulee lopulta Zezelle. Traore ampuu kaukaa. Noitmeerinä syöttö omille. Ikävalko jättää Gelalle, näin tulee myöskin Joenmäki tukemaan hyökkäystä. Odotuttaa kuitenkin liian kauan itseään. Yllättävän paljon, jos ei nyt aivan maalintekopaikkoja, niin puolittaisia sellaisia. Molemmat joukkueet ovat jo tähän alkuun päässeet rakentelemaan. Ja vähän siltä tuntuu, että missään nimessä 1-0 tämä ottelu ei tule tänään päättymään. Tämä malli jos jatketaan, niin molemmat kyllä maalintekopaikkoja onnistuvat. Gela. Traore. Keskustaan siellä Gela ja Xaferi, kymppi paikan pelaajat vastakkain, pallo ja Haka, mutta on menetys. Gela pistää jälleen pallon julkille oikeaan laitaan. Ahdemien puristuksissa Ikävalko, nyt tulee Gelalle tilaa. Pallo pysyy edelleen Hakalla, Ikävalkokin nousee sieltä lopulta pystyy Gela. Kun peli oikeaan laitaan, Grove vastassa. Siellä on Gelalla paljon apuja. Mutta taitavasti hän pääsee vielä keskittämään. Sami Ristilä. Moni lähtee haastamaan jalalla. Ei ole. Korkea keskitys lähtee. Toppari pari on siellä. Mäki tulee taustaltaan ja sitten pyrkii vielä Osei tilanteeseen Gela. Juuti ja nyt varmasti lähtee jo keskitys niin kuin myös Ström pelasi viime kaudella miltei kaikki ottelut avaa. Odi on korkeammalla pääpallossa sitten Sundqvist. Gela tulee takaa ja nappaa pallon puhtaasti pois ja vielä hyvä syö. Kolma kuvio kautta Parviainen. Kulopotkusta Terry lähtee 16 rajalta vauhtiin ja menee ohi Vasiljeviin, mutta tuleeko pallo? Kyllä tulee siinä ja jälleen! Jälleen tälle Parviainen ja jälleen Vasiljev saa ottaa oman piikkiinsä tätä maalia. Jälkelle Parviainen. Jalalle jälleen syöttöpiste tuohon maaliin. Kaikki maalit ovat olleet tänään erikoistilanteita ja vaan kun kunniaksi paidatkin lähtevät pois jo sieltä päältä. Kuten hänen siinä Björkström levittelee käsiään, ei ollut hänen pelaaja. Parviainen lähti 17 metristä. Tässä nähdään Vasiljevin jäljessä. Kaksi kertaa erikoista. Ja on kuitenkin semmoista painetta, että Haka tyytyy pistämään pitkää palloa. Gela. Gela. Nyt on Hynynen menossa. Keskustassa syöttö kuitenkin viereen Ikävalkolle. Uudestaan Gela. Ja Gelan keskitys lähtee. Menee kuitenkin toista kulmalippua kohti. Nam. Yhden kerran Gela ja itse jälleen Parviaisen päätä sitä taustaltaan. Nyt pääsee kuitenkin näteleellä. Nyt on niin tiukka vartiointi olevinaan Vasiljevillä, mutta nyt puolestaan jalmainen pelaaja juoksevan näitä kiinni. Sitten tulee Gelan paikka. Gelan lautaus lähtee. Tällainen leija, josta hän siirtyy klubiin 04. Tässä vielä tämän Gelan hyvä laukaus. Katsokaa tuollainen leijaava pallo, joka Teleis kuitenkin hoitaa.
asiaa tässä. Korhonen maalilla, hän oli Veikkausliiga. Hiela. Ja Nurukaiselta hyvä kierteinen vapari. Ja nyt on Hynysellä paikkaa. Ja vielä kerran Hynynen saa 16 alueen rajalla pallo itselleen tunnelmaan. Hakalla pari mukavan näköistä tilannetta. Tässä vielä vieraille Aasi Oululle. Turvella pallon taakse totutusti. Ja Darvel Jobe on pelissä mukana. Jälleen Giela, joka pidellisten kausien aikaa edusti Atlantista. Giela on hyvä nosto ja Pilvis oli vapaa. Yksi vaarallinen tilanne nähty toistaiseksi ja se oli loistava tilanne, jossa Mika Nurmela päällä. Kuitenkin hyvää työtä tähän mennessä, kun tunti on hetken kuluttua täyttymässä. Kyllä, Kalle Multanen numerolla 17 tulee sisään. Multanen on kuitenkin hyökkäävä pelaaja, Katki Noitmeerä. Multanen, Innanen, Osei, mutta myöryy ja siinä on tasoitus. Resi Noitmeer maalin tekijänä. Jopa on iloittelua kulmapotkuista. Molemmat ja onnistuvat ensimmäisestä kulmapotkuista maalin teossa. Toinen maali ja yhteensä Veikkausliigan uran toinen. Ja nyt puolestaan Danuel Jobe. Oulun maalin tekijä pelaa löysästi omassa päässä kulmapotkutilanteen. Resi Noitmeer hakalla. Tietanen. Ja voittelen Rampeeta, joka jää katsomaan erotuomaria tilanteen jälkeen. Ei rikettä peli jatkuun. Paljon on ollut rikkeitä. Muutama rajukin tapaus tähän. Keskitystä on tulossa. Kova keskitys tuleekin ja siinä tarjotaan Quincy. Tässä kova keskitys. Itse asiassa ottaa hurmeen päästä kimmokkeen ja on päätyä suoraan Osen jalkaan, joka ajaa sinne maalia kohti, mutta ei osu pallo. Lähdetteessä Markus Joenmäen piti pelata tänään topparina yllättäen. Ensin kuuden pelin minuutin kohdalla Ase Oululle Danuel Jobe ja minuutti mennä. Jobe menettää Gielalle. Lauttila. Hänen edes. Ja puolen kentän Raorelle. Hän jatkaa Gielalle. Nyt on Multanen menossa laidassa. Mikä on Gielan ratkaisu? Ottelee keskeltä Oseita ja onnistuukin. Tässä on hyvä.